Sedemätä on yksi yleisimmistä kavioiden ulkoisista ongelmista. Sedemätä on bakteerien ja sienten yleensä yhteisvaikutuksessa syntymä pehmeä ja haiseva kerros säteen urissa, joka voi ajan kuluessa kaivaa syviäkin koloja ja halkeamia säteeseen ja kantapallojen väliin ja vaarantaa hevosen yleisen terveyden. Sedemätä pitää ja kannattaa aina hoitaa. Oma kokemuksemme on, että sen saa lähes joka kerta hoidettua pitkäjänteisellä yrittämisellä. Mikä on säde ja mitä se tekee? Säde on joustava osa kaviota, jonka tulee koskettaa maata hevosen seisoessa toimijakseen anatomisesti oikein. Säde on kolmiomuotoinen ja kattaa noin neljänneksen kavion pohjan pinta-alasta. Säde toimii iskuvaimentimena hevosen kavion laskeutuessa ja veripumppuna kavion luiden liikkuessa kavion sisällä säteen puristuessa maata vasten. Säteen kulutuskestävä ja joustava pinta suojaa rasvapatjaa ja sädeluualuetta. Säde tarjoaa pitoa sileällä pinnalla hevosen liikkuessa ja nykytutkimuksen suuntalinjojen mukaan säteellä on rooli hevosen liikkeen koordinaatiossa. Hevosen ajatellaan suuntaavan jalkojensa liikettä sateen maavasteen tuntemusten avulla. Terve säde on tärkeä ja keskeinen osa hevosen kavion ja alarajan terveyttä ja sen ongelmat aiheuttavat lyhyen ja pitkän ajan riskejä hevosen terveydelle. Säde on hyvä indikaattori hevosen alarajan anatomisesta toimivuudesta ja terveydestä. Terve säde kertoo kavion ja alarajan hyvästä verenkierrosta ja mekaanisesta toimivuudesta. Mistä sädemätä tulee? Sädemätä on yleensä useiden tekijöiden yhteisvaikutuksesta syntymä ongelma. Ongelman syntyyn vaikuttavat hevosen jalan asento, verenkierron ongelmat ja ympäristön vaikutus ulkoapäin. Kosteus edesauttaa sädemädän kehittymistä, lika ja ulosteet lähes varmasti saavat aikaan bakteeria sienikasvua. Miten sädemädän tunnistaa? Sedemätä tuoksuu epämiellyttävältä. Paha sedemätä tuo ammattilaisillekin kyyneleet silmiin pistävän imelän tuoksun ansiosta. Nyt pitää muistaa, että kavionis itsessään haisee normaalin ihmisen mielestä pahalla. Tuoksua voi opetella tuntemaan vaikka nuuskimalla kavioleikkeitä kengityksen yhteydessä. Sedemätäinen säde on usein musta tai tumma, siinä on syviä uurteita tai se on repaleinen. Epäterve säde on myös usein pieni tai kapea ja se voi olla vetäytynyt syvälle kavioon. Pahassa tilanteessa sädemätä voi olla kosketusarka ja aiheuttaa ontumaa. Miten sädemätä voi parantaa? Sädemätän aiheuttamat syyt pitää ymmärtää hevoskohtaisesti ja näihin puuttumalla voi sädemätä parantaa. Ennuste on omissa keississämme hyvä, eli jokainen on parantunut ennemmin tai myöhemmin. Vähemmän hankalissa sädemätätapauksissa mekaaninen puhdistus on tärkeintä. Tämän voi tehdä kaviokokun ja jäykän harjan avulla. Tärkeää on jatkuva puhdistus ainakin kerran päivässä. Sädemätää voi hoitaa kemikaaleilla, jotka estävät bakteerien sienten kasvua. Tähän tarkoituksen on valtava määrä tuotteita. Itse olemme päätyneet käyttämään lähinnä uhueksi puuteriksi jauhettua kuparisulfaattia. Hoitoaineet poistuvat nopeasti kaviosta, mikäli niitä ei jatkuvasti lisää tai hoitokohtaa peitä. Sitkeällä sinkkivoiteella kuparisulfaatin saa pysymään hieman kauemmin kohdealueella. Itse laitamme sädemätähoitoon hengittävän pohjallisen alle, joka on täytetty joustavalla täyteaineella. Pohjallinen pitää hoitoaineen kohdealueella kengitysvälin ajan ja mikäli kantapallojen väli on päässyt syöpään syvälle, hoitavaa ainetta voi lisätä kantapallojen välistä pohjallisen yläpuolelta. Todella pitkälle levinneessä tapauksessa tai sädemätään vakavammassa kankerissa käytämme kantapallotkin peittävää pohjallista, jolloin hoitoaine kattaa koko vahingoittuneen alueen kengitysvälin ajan. Näissä hoitopohjallista on aina sädetuki, joka kytkee säteen maahan ja edesauttaa verenkiertoa. Ympäristön vaikutusta ei voi jättää huomioon. Kostea elintila, likaiset kuivikkeet ja puhdistamattomat tarhanpohjat edesauttavat sädemädän muodostumista ja hankaloittavat siitä irti pääsemistä. Suomen oloissa olkikuivutus lisää sädemädän riskejä ja hankaloittaa sen hoitoa. Hevonen kannattaa siirtää hoidon ajaksi esimerkiksi purukarsinaan, joka pidetään puhtaana ja kuivana. Suurin sisäsyntyinen aiheuttaja sädemädällä on verenkierron ongelmatilanne. Yleensä tämä syntyy, jos kavion muoto on sellainen, ettei säde saa maakontaktia tai varvasakseli on taaksepäin taittunut ja liian suuri staattinen paino säteellä vaikuttaa negatiivisesti sen pintaverenkiertoon. Taakse taittunut varvasakseli on helppo huomata, mutta syystä tai toisesta korkeakantainen kavio, jossa säde on noussut kauas maanpinnasta, ei välttämättä heti aina tule mieleen sädemädän aiheuttaja. Sitten muutamia anekdootteja, jotka eivät välttämättä pidä paikkaansa. Hevosia pidetään likaisessa ympäristössä, mikäli hevosissa ja kaviossa on sädemätä. Tämä ei pidä paikkaansa. Sädemätä esiintyy myös puhtaissa olosuhteissa, joissa hevosen karsinan, tarhan ja kavioiden puhtaudesta huolehditaan asianmukaisesti. Pohjallisia ei voi käyttää sädemätän yhteydessä, tai pohjalliset aiheuttavat sädemätä. Tämä ei ole näin suoraviivaista. Kaikkein tehokkain itse käyttämämme hoitomuoto sädemätään on hengittävä sädetuki pohjallinen täytteellä hoitoaineen kanssa, jossa pohjallinen peittää koko vahingoittuneen alueen. Myöskään pohjallisen asianmukainen käyttö ei ole 9000 keissimme yhteydessä kertaakaan aiheuttanut sädemätää tai vaikeuttanut sen hoitoa.
En tosin tiedä, mitä tapahtuu, jos hevosen laittaa nahka pohjallisen ja täyttää sen vaikka lannalla. Kyseessä lienee eläinsuojelurikos. Sädemätä ei voi parantaa, vaan sen kanssa pitää elää. Ei tarvitse. Tähän astisista tapauksista, mihin olemme törmänneet, jokainen on puhdistunut sädemädästä ennemmin tai myöhemmin. Eli todennäköisyys sille, että jostain kaviosta sädemätä ei paranisi, on pieni. Sädemädästä ei tarvitse välittää, koska se ei aiheuta ontumaa tai muuta haittaa. Tämä on vaarallinen näkökulma. Sädemätä on indikaatio suuremmista ongelmista jalan asennon, kavion verenkierron tai hevosen elinympäristön vahingollisesta tilasta. Ja siihen pitää aina puuttua. Sädemätä itsessään pitkällä aikavälillä aiheuttaa akuutteja ja kroonisia ongelmia kavion anatomian toimiessa huonosti ja hevosen muuttaessa liikettään epämukavuuden takia. Onko sädemädällä riskiryhmä? Suomessa olevat pre- ja iberialaiset, joilla on tyypillisesti pystyt korkeat, kannatte niiden seurauksena ohuet säteet korkealla maanpinnasta. Hevoset, joiden kannat ovat supistuneet tai ajatuneet kavion alla. Näissä verenkierto ei toimi optimaalisesti ja sädemätä helposti lähtee liikkeelle. Hevoset, joilla on pidemmän aikaa ollut kavion pyörähdysakseli eli kaukana kavioluun kärjen edessä, aiheuttaa jatkuvaa staattista painetta hevosen kavion takaosalla ja vähentää pintaverenkiertoa säteessä. Tällaisilla hevosilla on yleensä ohut säde, ahtaat kennat ja pitkälle varvasta kohden venynyt säde. Mitä tutkimukset sanovat? Kumar Dedar Singh ja Manuja tekivät 2014 tutkimuksen, jossa sädemätää hoidettiin hyvin tuloksin käyttämällä kuparirautoja magnesiumsulfaattia hauteen ja siteen alla. Kipu parani ja säteen muoto palautui kohti normaalia. Lindsay Field on julkaissut yli 400 kertomusta dissektoiduista eli postmortem analyyseista, joiden tuloksena hän useiden eläinlääkäreiden kanssa on tullut johtopäätökseen, että kaikenlaisia sädemätän hoidon menetelmiä, jotka poistavat tai vahingoittavat elävää kudosta, tulisi välttää. Kudosta poistamalla hoidetut hevoset myös alkoivat askeltaa varvas edellä ilmeisesti välttääkseen kipua kannalla. Bioptekin aineiston perusteella sädemätä on hyvin yleinen patologia hevosten kavioissa, joka keskimäärin koskettaa 4 miljoonaa hevosta vuodessa Euroopassa. Sädemädän aiheuttajat, erilaiset bakteerit ja sienet ja näiden yhteisvaikutus. Yhteenveto. Sädemätä on yleinen ongelma hevosen kaviossa Suomessa. Sädemätä on helppo tunnistaa ja se tulee aina hoitaa pois kavioista. Sädemätä on indikaatio ongelmista hevosen jalka-asennossa, verenkierrossa tai ympäristössä. Nämä ongelmat tulee tunnistaa ja ratkaista. Sädemätä hoidetaan päivittäisellä mekaanisella puhdistuksella ja ympäristön siisteydestä ja kuivuudesta huolehtimalla. Hankalaa tai pitkälle edennyttä sädemätä tarvitaan asiantunteva osaaja hoitamaan. Itse hoidamme sädemätää hengittävillä, sädetukipohjallisilla, asianmukaisella vuolulla ja kuparisulfaatilla. Horses First mielellään auttaa kavioihin liittyvissä kysymyksissä. Mikäli joku kavioissa tai kengityksessä herättää mielenkiintoa tai askarruttaa, ota yhteyttä tai jätä kommentti tai kysymys ja yritämme parhaamme mukaan auttaa eteenpäin.